No niin, hei, oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt on semmoinen päivitys, mitä mä oon ainakin ottanut ihan hemmetin innolla. Eli Tuners DLC. Tänään se tuli. Se on tullut 38 minuuttia sitten onlineen, joten mennään nyt hemmetti suoraan katsomaan, mitä sieltä on tullut. Ja heittäkää ihmeessä hei peukut, jos tykkäätte JDM-autoa. No niin, joo. Laitetaan ihan suoraan passivimmoinen päälle, ettei kukaan tapa meitä, mutta nyt katsotaan, mitä tänne on tullut. Mä veikkaan, että se on tullut legendaryyn. Joo. Eli tähän on tullut tuners. Eli tämä. Ja toi. Joo. Onko tänne jotain muuta tullut? Varstokki, ei mitään. Entäs tänne? Tuners. Tänne on aika paljon tullut. Tänne on oikeesti kyllä aika paljon tullut. Eli lähdetään ostelemaan näitä. Mä oon tehnyt tohon tommosen yhden homman, että saa helpommin. Mutta ainakin me ostetaan nyt nää ihan ensimmäisenä. Tässä on niinku... Aha, trade. Niin joo, mun täytyis mennä nyt johonkin tommosen. En mä kyllä jaksa nyt. Ostetaan tuo tosta. Sitten ostetaan RX-7. Oi vittu, toi näyttää muuten todella paljon siltä. Oikeesti. Ostetaan toi. Sitten Nissan 350 Z. Joo. Tonne noin. No tästä en kyllä oikein tiedä kyllä. Tää on vähän niinku, eiks toi Audi tai joku? Mut en mä nyt sitä ainakaan halua. Sitten ostetaan täältä Karin Futo. Tää itse asiassa toi. Sanopas nyt toi vittu. Ei nyt tuu mieleen, mutta tää on se yksi JDM-auto se. En kyllä nyt vittu, kun en muista. Tämähän on vittu ihan kuin Silvia. Tää on ihan kuin Silvia vittu. S13 ko. Joo. Me ostetaan sekin tonne. Sekin ostetaan tonne, joo. Siinä on muuten Celica näköjään. Celica ja mikäs auto tää on? Mulla tulee joku auto tästä mieleen, mutta nyt en perkele saatana muista kyllä mitenkään, että mikä auto. Mä en tiedä oikein tosta Celicasta. Mä en oikein Celicasta itse kyllä välitä yhtään. Se on mun mielestä jotenkin niin ruma auto oikeesti. Mutta hei! Nyt mennään kattoon noita, vähän tuunailee ja katsotaan millaisia me saadaan noista. Ai perkele! Meikäläinen tosiaan otti toisen pienen tilan tonne. Mä näytän teille. Nyt mennään tuonne. Tässä tulee oikeasti JDM-halli vittu. Ai perhana. Mulla ei ole vissiin kaikkia vielä. Joo, ei ole tullut vielä kaikki, kun näitä tulee vähän tälle yksitellen. Mutta tämähän on MK5 Supra. Tämähän on ihan kuin MK5 Supra. Oikeesti. Tää on muuten oikeesti tosi lähellä MK5 Supra. Se on kyllä aivan vitu hirveä. Mutta käydään nyt tuunamassa. Katsotaan millainen tässä saa. Tää on tosi lähellä. Oikeesti. Laitetaan armorit, joo. Brakesit. Joo. Bumpers. Katsotaas nyt millaista tää saa oikein. Katotaas. Eli tää saa tommosta. Ei kun niin joo vittu, tähän piti kattoa tällä lailla. Me voitais laittaa siihen tommonen ja sitten mitäs tänne saa. Toi vois olla aika päheä. Oho. Tämähän voisi olla aika päheä, joo. Tää. Kyllä. Sitten samaa henkeä laitetaan noin.
Aha, täällä pystyy niinku enkinen blogikin vaihtaa. Mitä helvettiä. Okei. Me ei sitä nyt kyllä välttämättä vaiheta. Kyllä nyt. Ainakaan vielä. Me laitetaan sen valkoiseksi toi ainakin. Sit laitetaan toi joo. Extra house. Katsotaan saataisko tää kunnon joku tötterät vittu. No noi vois olla aika hyvät kun noi titaniumut on aika siistit omasta mielestä. Ai tähän saa nykyään nää vitu... Mitä helvettiä. Saa nykyään vaihtuu nääkin. Laitetaan punaiseksi. Toi on ihan hemmetin komia. Ahaa, täällä saa oikein tämmösiä vittu nykyään, joo joo. Mehän laitetaan tommoset punaiset lipsukkaat tuohon. No, enkä. No laitetaan toi. No tolla nyt ei oo mitään vitun väliä, että mikä helvetti se on. Ai tää saa niinku jotkut saatanan pedaalistot. Mitäs kaikkea tähän oikein saa? Laitetaan vaikka tommoset doors. No mulle ei sille oo mitään merkitystä, mitkä vittu noi on niinku ihan oikeesti. Nää vois olla... Nää itseasiassa on oikeesti ehkä siistimmät kuin mitkään noista GTA-omista vittu. Jos ihan rehellisesti siitä lähetään. Laitetaan vaikka tota... Laitetaan toi vaikka, joo. Roll cake. Laitetaan valkoset. Valkoset. Sitten xeonit, joo. Mitä neon layoutteja me nyt vittu ei ainakaan laita tähän. Katsotaan nyt sitten, että mitä vittua tää saa. Mitä tähän saa? Tähän saas tämmöset tekstit. Tuleeko tyhmästi johonkin muualle? Ei tuu itseasiassa. Entäs tää? Tääkin olisi kyllä aika komea. Tääkin olisi kyllä aika badass kyllä. Laitetaan toi. Mikä tää JDM? Aa, tässä saa niinku tämmösenkin vittu. Mut sit taas toisaalta mä kyllä tiedä sopiiko tää tähän autoon kyllä niin hyvin. Mä veikkaan, että toi on kyllä hyvä. Ei vittu, ei mitään tommosia haluta. Tolla nyt oikeastaan... No laitetaan valkoiseksi, se sopii aika hyvin tohon. Pleitti toki mustaks. Respre... Itse asiassa me ei vaiheta väriä, koska toi on ihan hemmetin. En mä tiedä kyllä haluanko mitään vitun kalan viista tonne. Skirt! Oikeastaan tolle en mä kyllä tiedä. Spoiler! No niin, katsotaas nyt sitten. Tämmönen niinku Supran ploideri. Juu ei, ku spoileri. Mä veikkaan, että se on ehkä parempi ilman. Toi nypykkä on ihan hyvä. Joo, ei me kyllä tommastakaan laiteta. Ai tässä saa vähän niinku vinoinkin noin renkaat vittu. Tai ne menee ihan inasen vinoon, niinku huomaatte. Miltä se näyttää niinku tästä sivusta? No kyllä se paremmalta näyttää, joo. Laitetaan toi. Turbo totta helvetissä. Tähän saa kyllä oikeesti tosi paljon. Tähän saa kyllä oikeesti ihan älyttömästi. Wheels. Mä laitan bulletproofit ainakin. Mut tire-designia tohon ei kyllä saa, mut tota... Mä en kyllä tiedä mitkä renkaat tää muka sopis. Paremmin. Mä veikkaan, että mä meen näillä nyt. Aika saatanan pähe tuli oikeesti.
Ai että. Kattokaa nyt sitä. Oha se nyt hieno. Mut tämä on se mitä mä ainakin odotan. Ai hitto. Oho! Miltä se kuulostaa? Oi vittu. Laitetaan tosta armorit. Joo. Kato taas. Ehkä toi on parhain. No hyi saatana, ei kyllä laiteta yhtikäs mitään perkele. Hyi helvetti. Itse asiassa me laitetaan valkoinen blokki. Ahaa! Täällä saa oikein vittu kuule. Juu, no vittu mehän laitetaan tuo. Mehän laitetaan tuo saakeli. Laitetaan tommonen. Toi joo. Me laitetaan... Laitetaan tommonen small. Toi on itse asiassa aika hyvä. Aika hyvä tommonen. Saisko tähän yhden ison tötterön, please? Mä en haluis kahta putkea. Ei vittu, täällä ei saa. Tää on ihan törkeä vittu. Miks täällä ei voi saada yhtä isoa putkea oikeesti? What? Etkinen nyt. Mikä vittu tää nyt on? Näyttää kyllä aivan hirveältä. Kyllä mä melkein sanoin, että mennään ihan stokilla vaan vittu. Ei me kyllä tommostakaan nyt. Katsotaan myöhemmin toi, että miten se sopii. Katsotaan itse asiassa tää huudi ensi. Saaks tän niinku kokonaan poiskin vai? Saaks tän niinku ihan kokonaan poiskin vai? No vittu, me otetaan se helvettiin. Vai onkohan toi silleen? Vai onks toi tolleen vittu? En mä vittu tie mitä ihmettä. Siis hetkinen, onks toi nyt sillä lailla, että siitä näkee niinku vähän läpi vai? Vissii! Onks se niinku tommonen pleksi vittu? On kai. Joo. No vittu, onhan se nyt ihan siistiä, että siihen näkee. Saispa se kokonaan pois, se olisi ehkä parempi. Vähän sama tässä, mulla ei oikein silleen oo mitään väliä vittu, miltä tää näyttää sisältä. Vedetään. Katsotaan, saataisko tähän jotkut hienommat tuolit. Kyllä mä sanoin, että tässäkin nämä stokit on parhaimmat. Joo. Vedetään vaikka toi. Sitten roll cake. Tää samat. Lights. Joo. Mitään perkeleen paskoja me ei kyllä tohon vedetä. Saispa tähän nyt se JDM. Se niinku ois nyt se. No en kyllä vittu tiiä. Tommoset kukkaset vois ehkä olla. No kukkaset vois olla aika siistit. En tiedä. Kyllä. Jos mä teen tästä tämmösen... Joo, vittu, mehän tehdään tästä tällänen vittu. No niin. No noita me ei kyllä laiteta. Hyi helvetti. Ei kyllä noittakaan paikkaa kyllä vaiheta. Mustaksi joo, respray. Ei vaiheta itse asiassa. Ei mitään tommosia. Millainen stokkina?
Laitetaan itseasiassa toi. Toi on aika hyvä. Splitter. No niin. Whatever you desire. Technology and budget permitting. Kyllä mä melkein sanoin, että toi on kyllä ehkä ihan hyvä. No niin, katsotaas nyt millainen tähän saadaan. Oi hitto, tähän saa muuten aika mukavasti näitä. No en mä kyllä tosta tiiä. Tähän voisi olla kyllä tommonen oikeesti kunnon iso. Tai sit toinen on tota tää. Tää on kans aika päheä kyllä. En mä tiedä. Sen saa kyllä toihan vaihettua sitten, jos ei tykkää. Kyllä mä laitan toh. Sunstrip. No ei me kyllä tommosella tehdä yhtään mitään. Laitan jo nää. Niin tässäkin saa vaihtaa noitten värit nyt sitten. Mut en mä kyllä tiedä, onko tässä mitään hyötyä. Ei näet kyllä vittu erota tästä, saatana. Me laitetaan nekin punaiseksi. Joo. Turbo totta vitussa. Nyt katsotaan nää wheelsit. Katsotaan, jos noihin saa värin vaihtaa. Jos näihin saa värin vaihdettu silleen hyvin. Wheels color. Joo, saa vaihdettu. Hemmeti hyvä. Mä veikkaan, että joku tyyli musta voisi olla aika kova. Mä en kyllä, tuolla ei oikein ollut mitään vitun vanteita, mitkä niinku oikeesti sopis. Mä oon nähny RX-7:ssä tän tyyppisiä vanteita. Mut ne on ollut tyyli jotain niinku oranssin tyylisiä, mut ei tässä nyt oikein mitkään oranssit kyllä sovi vittu. Tai sellaset kullan väriset, mutta täällä taas sitten kultaa aivan eri värin. Mut laitetaan mustat. Kertokaa tonne kommentteihin, mitkä vanteet sopis paremmin tähän RX-7:ään. Mä en nyt löytänyt äkkiseltä oikeesti mitään oikeesti niinku hienoa. Mun mielestä noi ei kyllä sovi. Vittu mikä ääni. Mutta siis... Muuten ihan komea oikeesti tuli, mutta perkele nuo vanteet. Ei oikein vittu kun ei löydy. En mä tiedä. Mä en tiedä sit vaan yksinkertaisesti. Mut nää kaksi viimeisintä on nyt oikeesti ne, mitä mä venaan. Toi Silvia, mä haluun nähdä millainen siitä tulee. Ja tästä Nissan 350 Z:stä. Nää on niinku nyt ne, mitkä tulee olemaan meikäläisen lempparit oikeesti. Tuolta noin, juu. No hyi vittu. Mitä helvettiä? Hetkinen nyt, ihan oikeesti. Oliks noin nyt oikeesti legit ainoat mitä saa? Mä laitan tommoset oikeesti tummat, noin ihan vitu hienot. Engine blog. Laitetaan tommonen titanium, se olisi aika siisti kyllä. Sitten tota... laitetaan tommonen tota... Toi vois olla aika jees. Mä en ihan kokonaan pois kyllä sitä halua. Toikin on aika hieno kyllä, joo. Sitten laitetaan toi. Whatever you desire. Technology and budget permitting. Me laitetaan noi. Mä oon vähän ärsyttää, ettei saa semmos niinku oikeesti yksittäistä.
Kyllä mä sanoin, että toi. Sitten Hood. Punasnen ja sitten katsotaan tästä. Tähän jos saa kokonaan pois, niin en kyllä laita. No en mä kyllä viitto tuo takaa kyllä, hyi saatana. Toi on aika hieno. Toi on oikeesti aika komea. No jees. No joo, emme nyt tööttiä kyllä, joo. Tällä ei kyllä edelleenkään mitään vitun väliä, minkä näköiset nää on, saatana. Kyllä mä edelleenkin sanoin, että noi stokit on parin. Noi vitun GTA-tuolit on aivan hirveet oikeesti. Mä en tiedä mikä vittu noissa on. Laitetaan toi roll cake. Vallakoset, joo. Lights. Neonit. Tai xeonit siis. Tähän jos saisi jonkun JDM-henkisen homman, niin sitten olisi niinku aika bueno. Eiks tää oo siitä vittu... Toihan oli se... Siitä yhdestä Fast and Furious-auto. Eiks tää oo just se? En tiiä kyllä. Mut ei tässä oikein... Toi on ainoa. Mä veikkaan, että mun täytyy niitä vitu tuners-juttuja tehdä ennen kuin mä saan tuon auki. Mä en nyt laita mitään liveryä, ei tossa kyllä ollut muita oikein mitään hienojakaan. Pleitti mustaks, joo, respray, ei nyt laiteta mitään. Kattoa me ei vaiheta. Onks tossa mitään? Toi vois olla aika hyvä, joo. Nää splitteritkin melkein on vittu paremmat kuin vittu ne. Do you need a drink? Bubbles or something? Nää splitteritkin on vittu paremmat, mitkä siinä oli. Mitä hemmettii? Laitetaan tota... Joo, laitetaan toi... Spoiler! Katsotaas, millaisia tähän saa. No ei kyllä kovin häppäisesti vittu mitään. Mitä helvettiä nyt? Okei. Mä en kyllä toisaalta sit tiedä, että sopiiko tää ihan hirveen hyvin mitkä split tai spoilerit. Tota mä en haluu. Kuinka paljon tää näkyy tossa takan jos... Kyllä se vähän. Entä sivusta? No kyllä se... Saahan sen pois sitten, jos se näyttää ihan hirveeltä. Turbo totta helvetissä. Sitten katsotaan jotkut vanteet. Yritetään tähän nyt etsiä jotkut vanteet. Katsotaan. Kunno huulivanteet, vittu. Sitten vielä katsotaan se väri tohon. Mä veikkaan, että tota... Mä kyllä veikkaan, että tyyliin jotkut... Mitkähän vois olla hyvät? Rämpytetään nopeasti nämä värit tästä ja katsotaan, mikä sopis. No siinähän ne melkeinpä kyllä meni jo. Kyllä mä sanoin, että... Varmaan toi musta. Kyllä mä sanoin, että musta joo. Bulletproofit vielä. Ja näitä mä en edes halua, näyttää aivan kamalalta. Mustaks totta helvetissä. Mua nyt oikeesti vähän jää häirittää, että ei tää nyt oikeesti... Siis tää on ihan hirveä vittu. Tää on niinku oikeesti ihan kamala. Hyi vittu, kuka haluu tämmöset vittu ihan oikeesti? Miksi joku haluais tämän? Tää näyttää ihan kamalalta. Niin tää saakeli... No ehkä korkeintaan tän vois laittaa, mutta siis niinku tämä... Niinku mitä vittua, mikä tämä on? Making decisions is stressful. No tosta en ehkä... No... No toi ehkä korkeintaan. Look after yourself. Vähän on pettynyt, miten tota pystyy tuunaamaan, mutta ihan... No on toi parempi kuin se alkuperäinen nyt. Tästä edestäpäin tää näyttää oikeesti tosi hienolta. Ihan vitun pähe. Mut yleensä nää GTA-autot täältä takaa, tää on ihan vittu hirveetä. Mä en tiedä mikä ihme tässä oikein on.
Mutta tää Nissan Silvia, nyt. Please, älä petä ihan oikeesti. What can we do to it? Älä please petä. What are you after? Nyt katsotaan mitä tää saa. Joo, bodywork. Täh. Aha, niin siinä on joku tommonen. Justiin juu. Katotaas. Joo. Joo. Hei vittu. Ilman tätä. Miltä se näyttää tuot takaa? Saaks sinnekin jonkun ilma? Do you need a drink? Bubbles or something? Ai vittu. Toi kyllä muistuttaa oikeesti tosi paljon Rocketmania tää. Kyllä me laitetaan tonne taakse toi ainakin. Käy taas. Mä en mä kyllä oikein tiedä kyllä tästä edestä. Tää etuosa on ehkä vähän liian tota tommonen. Ei. Mä laitan tota siihen. Toi on hyvä tuolta. Mä veikkaan, että... Mitä toi? Toi vois olla aika hyvä. Tässä saa niinku... stock. Kyllä me vedetään tuolla alkuperäisellä. Toi on ehkä niinku oikeesti hienoin legit. Kamo. No justiin, juu. Laitetaan valkoiseksi. Valkoiseksi. Sitten me laitetaan tähän... toi. Enkinen, joo. Ah niin, saaks tähän vaihettua vittu? Hei, nythän meitä on pakko kattoo oikeesti. Nyt meitä on kyllä pakko katsoa jostain removaa tästä. Saaks tää? Oi. No niin, ehkä nyt. Vittu, joo. Kyllä. Me sitten otetaan helvettiin toi, jos sen tolla lailla saa. Mitä vittua? Miksi? GTA, mitä vittua? GTA, mitä helvettiä? Siis miksi kukaan haluaisi tommosia? Vittu joo. Kyllä. Laitetaan toi. Ja... toi. Grilliä, saako tähän jonku? No itse asiassa toi vois olla ehkä parempi joo. Me laitetaan tähänkin punaiseksi, koska se oikeesti sopii ihan. No niin, katsotaan mitä tää saa. Tää saa tommosen Blexin tai ihan kokonaan boyskin vissiin. Mä en kyllä tiedä, haluaks mä sitä kyllä ihan kokonaan pois kyllä. Jos ihan rehellisiä ollaan. Enkä mä kyllä tiedä, haluanko mä sitä ihan kyllä näinkään. Mä voisin laittaa siihen tota... laitetaan siihen tommonen. Joo. Sitten interior. Täällä kyllä edelleenkään on vittu mitään väliä, minkä näköinen tää saatana on. Laitetaan vaikka tää. Doors. No ei oo kyllä mitään väliä.
Making decisions is stressful. Laitetaan vaikka toi, joo. Sitten toi, roll cake. No voi vittu. No laitetaan toi. Joo. Xeonit. Livery, katsotaas millaista liveryä me saadaan tähän. Millaista liveryä? Nää voitais tyyliin laittaa joku tämmönen, joo. Mä häiritti oikeesti vähän tää kaks putkit sydämi tää. Mielummin yks. Mielummin kyllä yks, mutta no. Ei voi nyt mitään, ei voi nyt mitään. Roof. En mä kyllä mitään tommosia haluu. No en kyllä vittu tommosiakaan. Toi on aika hyvä. En mä tommosia halu. Spoiler! Please. Tossa oli itseasiassa... Mä tiedän jo, minkä mä laitan. Mä tiedän joo. Toi on aika hyvä, aika hyvä. Toi on kaikista lähimpänä nyt. No rush at all. Kuinkas paljon tää laittaa renkaat? Joo, entäs sitten niinku alaspäin? No sen verran, että se pitääkin laittaa. Joo. No, en mä kyllä välttämättä tommosta. Joo, joo. Ja sitten menee taas hetki, kun mä katson näitä vitun vanteita. Kyllä mä melkein sanoin, että musta. Voin mä kyllä katsoa vielä muitakin värejä, mutta tota... En kyllä tiedä, täällä ei oikein oo nyt mitään vanteet, mitkä niinku omaa silmään pistäis silleen hyvin, että sopis. Niin, niin kyllä vittu valkoisena kamme. Kyllä se mustaa. Bulletproofit itseasiassa muuten vielä. Ja... No en kyllä oikein noista teksteistä tiiä. En kyllä oikein tiiä kyllä. Girl is looking good. Kyllä. Mähän ehkä... Itse sen verran pitää vielä katsoa, että miten sopis toi etupuskuri tohon. Mä vähän häirittää toi etupuskuri. Kyllä mä sanoin, että se on se ilma. Kertokaa tonne kommentteihin, että mikä olisi ollut parempi. Kun ei tos oikein vittu, en tiedä, ei tos oikein oo. Kun se on silleen kuitenkin lähellä, mutta sit se on kuitenkin ihan saatana kaukana. Kyllä mä sanon, että tota... Kaikista parhain on niinku tää etupää tässä. Tämä etupää on niinku oikeesti mun mielestä parhain. Tää on niinku legit. Ja toi Supra on kanssa tosi lähellä. Mut hei, nyt mennään testaamaan näitä autoja. Testataan tämmönen nopea lenkki. Tää on ainakin aika laiska. Joo. Tässä ei oo mitkään ihan hirveen kummoset äänet kyllä. Sitten testataan sitä vaikka RX7. Ainakin komeet äänet. Tässä on kyllä komeet äänet. Oi. Toi turbo. Ai saatana. Tää turbo on kyllä niinku ihan bestäs oikeesti. Ai vittu.
Sit käydään vielä tehtaan. Katsotaan se Supra vaikka seuraavaksi. Stiin tähän, katsotaan millainen se tänne tässä on. Ihan tarkoituksena jätin viimeksi ton Silvia. Noniin. Näet. Tässä kuuluu vittu edes turvoääntä. Mitä helvettiä? Ei kuulu edes turboa nyt. Mut onhan toi... Heijastaa aika ikävästi kyllä. En kyllä tiiä. Noin punaiset... En mä tiedä, olisiko mustat sittenkin paremmat. Mä veikkaan, että ehkä mustat olis paremmat. Ja sit koitetaan vielä se Silvia. Silvia testiin vielä. Katsotaan millainen tästä tuli. Katsotaan. No joo. Nythän me voitais testaa tota, nyt kun meillä on toi auto. Täällä oli vissi joku automiittitsydeemi. Mutta missä se on? Mä sain jonkun vittu automiitti jutskan tähän. Missä se nyt on? Täällä. Joo, tossa. Käydäs testaan tota. No niin, katotaas. Pääseeks tänne? No niin. Katsotaas millainen tää on. Joo. And then I told them, I'm sure they got a really beautiful silver medal with your name on it. Weren't that the race you won like third in? Girl, if I'd known you was watching, I'd have smoked all them fools. Oh, Dude, y'all need your mama to watch you play? Hey, aww. Hold on. Lost puppy right here. Hey, what's up? You hear the noise and come to take a look? It get kind of loud in here, don't it? Hey, don't worry. Almost everybody's welcome. As long as you ain't a cop. Yo, buddy! You a pimp, right? I'll see you in a minute. Uh-huh. You know Benny? That boy go hard, yo. The hardest. And this right here, this is Mimi. She pretty much runs the joint. Welcome to the LS Car Meet, the heart of the scene. And I'm Hal. Hey, have we met? I don't know. Everyone looks familiar to me. Especially if I clocked him in my rear view. Don't worry about him, he's kind of obnoxious. Hey, that's what this place is all about. Be who you wanna be. Tuner, modder, stock car racer, obnoxious as a motherfucker. Express yourself. We got the fastest cars, bikes, trucks, burnouts, donuts, straight lines, all of it. Only thing we don't got is... beef. That shit is dope. Do talk some shit, but he right. Mm. Only gunshots you gon' hear in here be some fool's burble tune. Look around all you like. See some cars, meet some people, get wild. But if you wanna get involved with any of the facilities, you gotta sign up with my girl. This is my spot. Come find me here. Oh shit. Who's that with Susanna? Oh, dude came in earlier. He's from out of town. Baby doll, you leaving already? We got some work to do. Can't be sitting out here stunting all day. Mm-hmm. Hey, this my new man. This is Hal. What up, though, young player? Hey, good to meet you. You look familiar. I know you from somewhere. I just got one of them faces. Don't even worry about it. Just worry about the job at hand. Keep that shit moving, baby. Mimi, you thought of someone for that business proposition? If anyone gonna know a driver with a workshop, it's you, girl. I'm working on it. It's percolating. Just leave it to me, okay? Don't take too long. We finna get it started here. I know. Okay. Peace. Left a mark for life. Yo. She's got this list of jobs. Some serious shit. Gonna need a crazy ass wheelman and someone to run it. You down for it, Hal? Oh, you know I got that ticket last week. I ain't trying to lose my license. Hey, how about you, Queen? You trying to roll with those folks? Hit some licks? Might be just your thing. Oh shit.
Someone's throwing up smoke. Gotta get this for the feed. Hey, go on. Enjoy yourself. If you want to sign up, I'll be here. If you want to get in with those two, get yourself an auto shop. Nytkö se video oli siinä? Joo! No niin! Mitäs nyt? Tässä on joku info. Niin joo, se meikäläisen auto on nyt tuolla. Niin joo joo. Käydäs kattoo toi meikäläisen auto nyt. Ai hittoo. Siinä se paistaa kuule. Oi oi oi. Saanko mä tästä vielä jotenkin konepeli auki? Joo joo, mä pystyn vittu kaasuttelemaan. Oi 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 vittu kuule. Hitto kun mä saan nokkapelti auki, mitä vittua. Nyt kun rupesin muuten miettiä, että nythän se olisi pitänyt perkele olla se nokkapelti pois tästä. Ei saakeli. Ei! Mun ei pitänyt lähteä sieltä! No niin. Käydäs vähän kattoo. Tuolla pyörii jotkut. Mä veikkaan, että nää on jotain niinku botteja, koska en mä tiedä miten tonne muka pääsis. Täällä on kuulee Porschea näköjään ja vähän Nissania ja siinä on nyt sitä Celicaa. Joo joo. Täällä rämpytetään oikein kuule kuvia ja... Tää on niinku se JDM-unelma oikeesti. Tämmösen automiittiin kun oikeassa elämässä pääsis jokin Tokioon, niin ai helvetin vittu. Tää on kyllä ihan sairaan siisti kyllä. Tää on kyllä hieno oikeesti. Tästähän vois tyyliin tehdä jonkun katsojien kanssa joku JDM-miitti tai joku ja sit kuvais video, missä esitellään autoja ja muita. Kyllä mä uskon, että tätä pystyy niinku online-pelaajien keskenkin tai silleen niinku kavereiden kesken tekee. Tää on kyllä sairaan siisti juttu. Tää on kyllä siisti juttu. Ai hitto. Siellä on RX-7. Noin vanteet itseasiassa sopii kyllä aika hyvin. Noin kyllä sopii aika hyvin, joo. Mikäs tää on? Puratsa membership from Mimi, okei. Okay. Joo. Aha, täällä pystyy ostamaan jonkun, juu. Ostetaan membership. Joo, 50 tonni. Mä kyllä tiedän mitä vittua mä teen tuolla, mutta pystyks mä nyt niinku kisaamaan tyyliin noitten kanssa? Mikäs tää on? Hei, tässä on joku lahjapaketti. Pystyks tän niinku voittaa? Enter alone and test track. Näitä pystyy testaamaan, joo. Pystykös täällä nyt sit vetää niinku jotain rallikisaa? Eiku tuolla on joku ratti, käydä kattoo se. Tässä pystyy tatuointeja. Mikäs tää? Spectate test track. Niin joo. Hetkinen nyt hei. Pystykö niinku... Jos mä otan tästä jonkun auton. Otetaan mikäs auto me otettais? Street Race Series. Niin joo, pystyy nykyään siis jotain vitu JDM-ralliakin vetämään vai? Mut käydään nyt eka testaa se sydämi. Missä vitu se nyt on? Tuollahan se oli, joo, tässä. Niin eli F. Enter other player, joo. No niin, käydään kattoo. Pystyy siis vissiin ajan tuolla riftailemaan ja muuta. Katotaas. Joo, mä pystyn täällä näin.
Oh, nice! Juu, juu. Mikäs se progress oikein oli tossa äsken? Se nyt hävis tosta. What? Mikäs se progress oikein oli tossa? Se vaan hävis yhtäkkiä. Kui iso tää oikein tää mesta on? On tää kyllä aika iso mesta. Ai saatana. Elää osu! Nice. Ja nyt tää menee takaisin tonne. Joo joo. Testataas nyt tätä reissihommaa vielä. Joo joo. Katsotaas. Meneekö tää johonkin ihan vittu normireissi? Jos menee, niin voi vittu. Mut mä oletan, että nyt oikeesti jotkut uudet reissit ois tullu. Joku vittu uusi JDM-rallireissi. Please. Katsotaan. Joo. Street race. Noniin. Mehän käydään kuule hei testaamassa tämä. Tää on pakko testata. Ai saakeli. Tää on vielä yöllä näköjään. No niin. Täh. Siis kokonaan uudestaan nytte. Toivottavasti tää nyt toimis. Jos ei toimi, niin sit antaa olla koko paska. Ja tehdään tämä jossain toisessa videossa. Mutta kyllä mä nyt uskon, ei näin nyt ihan hirveen montaa kertaa varmaan peräkkäin kyllä tuu. Ainakin mä toivon niin. Noni. Nyt! Noniin! Nythän tämä toimi. Ja hei, mä saan vielä omilla autoilla näkee vetää. Tässä on tää Celica. Kyllä mä sanoin, että vedetään kuule, vedetään tuolla meikäläisen omalla Nissanilla. Nissan 350 Zetalla. Ai hitto. Nyt katsotaan! No niin. No niin, ai vittu toi on kyllä pähe. Toi on kyllä pähe tosta teistä. Oikeesti mä dikkaan tosta. Toi on niinku oikeesti mun lempariauto niinku nyt. No niin. No sitten katsotaan, noin tuolta, noin. Sori. Vittu, mä oon viimeinen niinku legi. Älä nyt törppäytä vauhtia, perkele. No niin, kuule tuolta, noin. Olikohan tää semmonen point to point? Vai olikaan tässä montakin kierrosta? Ei vitunkaan hajua. Ai vittu! Elää nyt saakeli! No niin nyt. Tää menee kyllä ihan päin per... Tää menee ihan päin vittua oikeesti. Tuolta, joo. Näin. Tuolta noin, sitten tosta noin, kyllä, hyvin onnistuu. Oi, meinas lähtee lapasesta vähäsen, mutta ei katsoa, noin. Vittu sinä, et minun ohi tulessa, voi vitu Perkele, montahan kierros tässä oikeesti. No niin, vitu yksi meni. Siis mä oon oikeesti ihan paska näissä reississä. Mä oon aivan vitun surkea näissä reississä oikeesti. Siis montako kierrosta tässä on? Aha, 3. No niin, just kiva juttu. No muuten just tajusin, että tossa ois ollut kierto. Vittu ihmekkää, että mä oon viimeinen saatana. Huomasin nyt vasta, että tossahan on tommoset oikoreitit. Eikä mitkään vitun kiertoreit. Mitä helvetti.
Joo joo, tässä. Tässä on tämmösiä vitu oikoreittejä. Noniin. Tää nyt kyllä meikäläistä oikas kyllä yhtään tää homma. Noniin, noniin. Good, good, good. Hei, mä pääsin jo ohi vittu yhdestä. Nice. Mitä vittua nyt? Tää on satana JDM-ralli eikä mikään perkelee. Saatana. Nyt ihan oikeesti menee hermo. Voi vittu. Tää menee nyt ihan päin helvet. Ei se tosta ollu. Tää on ihan varsa. Tää on aivan varsa tää helveti. Reissi mun osalta oikeesti. Joo, ei nää reissit ei kyllä vittu oo mulle. Ei sitten alkuunkaan. Joo, joo. Mä olin niinku legit viimeinen. Mä olin vittu viimeinen. Oikeesti nää reissit ei oo kyllä mulle. Ei vittu todellakaan oo mulle. Ei tästä kyllä paljon mitään saadu saakeli.